päivää. Tervetuloa tänne Happovan pihalle. Meillä on tullut tänne New Holland ajosilippuri. Sinne on laitettu sitten Happovan Hapottin. Eli Spreader 30 on tähän laitteeseen sopivan kokoinen. Siinä on tehoalue 2 litrasta tuonne 30 litraa minuutissa. Siinä on tällainen rosterikuori ja täällä sisällä on 2 nelimäntäistä kalvopumppua. Letkut on tässä tapauksessa sitten laitettu tänne alaspäin menemään. Eli täällä on imupuoli ja painepuoli. Ja tässä on käytetty tällaista spiraalivahvisteista letkua, eli se estää sen, että se letku ei sitten mene littiin, vaikka olisi lämpöisiäkin kelejä tai kovakin imu päällä. Joo, sitten täältä tulee tässä tapauksessa imuputki täältä kontin päältä. Se on aika turvallinen valinta. Ja tästä saadaan sitten letkulähtö ja sitten täällä on hyvä paikka suodattimelle tässä tapauksessa täällä. Eli suodatin on aina hyvä olla ennen pumppua, niin kaikki mahdolliset epäpuhtaudet mitä voi tulla tai sitten jos on jotakin heiniä tai muita ne jää tänne eikä mene sitten tuonne pumpulle tai pahimmassa tapauksessa sitten suuttimiin häirittämään sitä virtausta. No niin, nyt me ollaan täällä ajosilippurin kopissa. Tässä on tämä Happovan sääri on sijoitettu tähän oikealle kädellä, mistä on aika helppo säätää. Eli tästä päälle. Aluksi näkyy kalibrointiarvot. Noin, sitten voidaan laittaa pumppu päälle tuosta. Noin, se asettuu sinne virtaustasoon, mitä on laitettu. Sitten tästä siftistä voidaan laittaa myöskin pakkosyöttö, jos siellä on vaikka ilmakuplia välissä. Noin. Ja täältä saadaan sitten tätä potentiometriä säätämällä sitten haluttu virtaus. Sitä säätää niin aina pienen hetken odottaa, niin se asettuu sitten siihen arvoon, mikä halutaan laittaa. Ja vaihtoehtoinen asennuspaikka suuttimille on myöskin täällä kammiossa, eli tähän voidaan laittaa suuttimet kiinni. Se tietysti riippuu sitten siitä aina kuinka halutaan tehdä, että täältä torven alapäästä kun ne laitetaan sinne säilöntäaine sinne rehuun, niin tietysti sekoittuu koko putken matkalta, mutta sitten tietysti tuolla torvessa myöskin, että sieltä saadaan yhtä hyvin, sieltä on aika hyvä virtaus. Se on vähän niin kuin makuasia, kumpaa haluaa laittaa. Täällä meillä on sitten myöskin tämä rele. Tässä tapauksessa tällainen viiveohjausrele, eli kun ajosilippurin nouki lasketaan alas, niin 2,5 sekunnin viiveellä alkaa tulla sitten säilöntäainetta suuttimista. Varsinkin tässä mallissa, missä on laitettu nuo suuttimet tuonne torveen, niin tuo viiveohjausrele on oikein hyvä. Niin sillä estetään sitten se, ettei happoa sitten tule ilman rehua tuonne ympäristöön. Ja tämä letku, mikä menee noille suuttimille, niin tämä on sitten pujoteltu täältä välistä sillä lailla kattoen, että se ei jää mihinkään väleihin. Ja tuolta se on tuonne torveen myöskin sitten pujoteltu niin, että kun torvia liikuttaa, niin se ei sielläkään jää mihinkään puristuksiin, vaan on napakasti omalla paikallaan.